kiire etsiä Pokemoneita ja internetyhteyttä. Palaamme asiaan myöhemmin. Ihmeellisen maailmaa. Ja vitun nopeasti. Internetyhteyttä Pokemon voisi viimeä. Tiedätkö sinä? En minäkään. Mitä olemme menossa tekemään? Etsimään mystistä Pokemonia ja internetyhteyttä. Täydellistä. No niin, elikkä kamerasta loppu batterit, kun pääsimme matkaan ja tulimme takaisin, mutta me ei loppunutkaan. Se vaan kamera taas pikki. Tästä lähtee. Tästä se lähtee. Vai lähteekö? No niin, mitäs mä täällä? Onko se kumpa? On. Elikkä me ollaan isossa missä, ei kun me ollaan Metropolista. Ja me jotenkin on matkaa yritämme tänne, että paikka on just siinä jo monta tuntia. No me löydettiin yksi aukinainen ovi ja me yritetään etsiä aina tuolta nettiyhteyttä, että saadaan Pokemon mystery-yhtiöstä. Nyt jos tulisi kuturoa, myös tästä saattaisi olla aika vitunmaiset sakot ja muuta. Äsken kuului turvatarkastaja ääniä suunnilleen, niin ainakin luultavasti niin juosti karkkuva. Nyt ollaan auki olevalla alueella. Aluksi me mentiin jo vittu tuolla Anttilankin sisällä ja vaikka missä. Katolla käy. Niin katolla. Mitä Pokemonin eteen pitää tehdä? Niin. Tutkimusten mukaan Mystery Quest Pokemon ei sijaitse sillan alla. Meidän pitää jatkaa matkaa. Ei ole sillan alla, ei. Ja toinen juttu. Tuosta kun käveltiin, niin 4 valot peräkkäin muuttu heti vihreäksi, kun käveltiin siitä ohi. Paitsi viimeiset punaisiksi. Niin, tsekka. Joensuun kaunis maisema. Mutta ei ole Pokemoneja, ei. Ei ole Pokemon. Voi paska. Nyt meillä on kiire etsiä Pokemoneita ja internetyhteyttä. Matka jatkuu. Olemme suuntaamassa kohti Tähtitornia, mikä huipulta löytyy varmasti yhteys. Ja etsimään me Pokemon. Se on päätarkoitus. Tässä Aivan niin. Lakisääteinen tupakkataukokin on tietysti voimassa. Kato auto! Noin. Nyt ollaan sitten lähellä Tähtitornia. Kiipeämme tälle esiasteelle, jota kautta pääsemme kohti hyvää nettiyhteyttä. Kyllä se Pokemon ja internetti täällä on pakko olla. Kyllä se internetti täältä löytyy. Mä tuun sitten perässä, kunhan on kuvannut tee. Älkää kokeilko tätä. Ellei te halua parasilla, että tämä on parasta Pokemonia niin kuin me. Se on lopussa aika paska, mutta pakkohan se osaa. Got to catch them all. Got to catch them fucking all. Yeah. Shamin puuttuu. Nyt tullaan tänne esiasteelle. Noin, minä tulen perässä. No niin. Nyt ollaan jo esiasteella. Siellä näkyy kaunis Joensuu. Vielä on pitkä matka jäljellä. Mutta kyllä me sinne päästä. Oho, asuntoihin valolla sitten. No niin. Hui. Let's mennä. Eli soi. Mut ihan sama. Joo, nyt kävi kyllä semmonen juttu oltiin. Juuri oltiin lähes kiippimäään. Katolla niin tapahtui sillä tavalla, että oli tämmönen mies parvekkeelta huutamaan, että kutsuu virkavalla, ellei me poistaa paikalle. Elikkä meidän Pokemon metsästys varmaan loppu tähän. Pitää katsoa, että hänellä löydettäis yhteys. Se oli siinä Buenos Tartesta vaan teillekin ja muistakaa, että Pokemonit kantaa. Discover communication.
saatu Pokemon. Meidän oli pakko. No, get the fuck off.